Pölyttäjät, pörriäiset, mesipistiäiset, kimalaiset, mehiläiset. Rakkaalla lapsella on monta nimeä, mutta mitä pölyttäjien hyväksi voisi tehdä omalla pihallaan? Pölyttäjät ymmärretään varmasti aika laajasti hyötyeläimiksi ja puutarhurin ystäviksi. Ovatpa ne osaltaan myös avainasemassa koko ekosysteemin kantokyvyn kannalta. Pölyttäjäkantojen romahtaminen on valitettavasti tosiasia ja ihmisen toiminnalla on ollut tähän suuri vaikutus. Kovinkaan moni ei varmasti ole välttynyt niiltä kauhukuvien maalailulta, mitä uutisoinnissa on ollut siitä, mihin pölyttäjien totaali häviäminen johtaisi. Monet ihmisen ravintona käyttämistä kasveista ovat riippuvaisia hyönteispölytyksestä ja pölyttäjien katoaminen tarkoittaisi merkittäviä satojen pienenemisiä ja monen luonnonkasvin katoamista. Tällä videolla haluan näyttää erilaisia jokaisen pihalle sopivia ratkaisuja siitä, kuinka monimuotoisuutta ja juuri näitä pölyttäjäkantoja voi tukea. No ihan ensimmäiseksi, mitä pölyttäjillä ylipäänsä tarkoitetaan? Kaikki tietävät pörriäisistä puhuttaessa, että kimalaiset ja mehiläiset ovat niitä hyviä tyyppejä ja niitä kannattaa pihalla suosia. Näin on. Ne on erittäin tärkeitä, mutta ryhmään kuuluu toki paljon muitakin. Pölyttämisestä huolehtivat tavallisten mesipistiäisten lisäksi myös erilaiset kärpäset, hyttyset, kovakuoriaiset ja muut, perhosia unohtamatta. Ensimmäinen asia, mitä tietysti pihalla kannattaa suosia, jos tällaisia pörriäisiä omalle pihalleen haluaa, on tietysti mettä tuottavat kukat. Tällaisista ihan puhtaista koristekäyttöön myytävistä puutarhakasveistakin löytyy tosi hyviä vaihtoehtoja pörriäisten houkutteluun. Ne tuottavat paljon mettä ja tuoksuvat vahvasti ja sitä kautta luonnollisestikin toimivat tankkauspisteenä näille pölyttäjille. Valitettavasti kuitenkin tosi monen puutarhakasvin kohdalla tilanne on se, että ne saattavat olla hyvin näyttäviä, pölyttäjiä houkuttelevia ja tuoksuakin vielä vahvalta, mutta niiden merentuotanto voi olla hyvin heikkoa. Yksi hyvä esimerkki tämmöisestä pölyttäjäansasta on puistolehmus. Ne, ketkä niitä pihoilla tai kadunvarsilla ovat havainnoineet, ovat varmasti huomanneet, että niissä käy aika kova surina tähän aikaan vuodesta heinä-elokuun taitteessa. Nämä puistolehmusten kukat eivät kuitenkaan käytännössä tuota mettä. Houkuttelevat tuoksulla on kuitenkin pölyttäjät paikalle ja kukissa tiuhasti käyvät mehiläiset kuluttavat pikkuhiljaa energiavarantonsa loppuun ja tuupertuvat puun juurelle. Tämän vuoksi ne, keillä on puistolehmuksia pihoillaan, niin suosittelisin istuttamaan sinne puun juurelle jotain samaan aikaan kukkivaa, joka tuottaisi runsaasti mettä, jotta siinä olisi sitten tämmöinen hätäapu näille tuupertuneille pölyttäjille. Puutarhakasveissa on myös semmoinen ongelma, että ne on yleensä jalostettu ihmisten mieltymysten mukaisesti. Kukinnat saattavat olla kerrottuja, jolloin terälehtiä on paljon, näyttävä kukka, mutta oikeastaan sinne ei mehiläinen pääse enää meteen käsiksi, tai sitä ei edes kasvi tuota alkuunkaan. Nämä ovat käytännössä luonnon näkökulmasta muovikasveja. Ne eivät ole osa ravintoverkkoa, eivätkä hyödytä pölyttäjiä. Osalla vierasperäisistä kasveista saattaa olla jopa myrkyllisiä yhdisteitä tuossa medessä ja siitepölyssä. Esimerkkinä on lupiini. Vaikka siinä saattaa jonkin verran suomalaisetkin pölyttäjät vierailla, niin sen siitepölyssä on aineita, jotka haittaavat kimalaisen toukkien kasvua, eli juuri niitä, mille sitä mettä sieltä kukasta oltaisiin viemässä, ja ovat jälleen kerran osana nakertamassa näitä hienovaraisia pölyttäjäkantoja. No siis muutamia hyviä vaihtoehtoja sieltä koristekasveistakin toki löytyy, mutta oma näkökulmani on, että kaikista parhaita kasveja olisivat ihan meiltä Suomesta löytyvät kotoperäiset luonnonkasvit. Ne ovat varmuudella pölyttäjille hyväksi. Osa houkuttelee niitä paikalle hyvinkin voimakkaasti, esimerkiksi ruusuruoho tai hunajakukka ja paljon muutakin. Mutta niillä on myös se hyvä puoli, että ne toimivat ravintokasvina näiden hyönteisten erilaisten pölyttäjien varhaismuodoille. Esimerkiksi perhosia ei ole, jos ei ole ruokaa perhosen toukille. Pohjolan kolibrina tunnettu horsmakiitäjä on näyttävä ja hauska näky pihalla, mutta
horsmakiitäjän toukat, yllätys yllätys, syövät sitä horsmaa. Ja jos ei maitohorsmaa nyt ole pihassa saatavilla, niin silloin on turha toivoa paikalle, esimerkiksi nyt sitten horsmakiitäjiä. Sama pätee tietysti kaikkiin muihinkin perhosiin, kovakuoriaisiin ja muihinkin. Yksi keskeinen huomioitava asia kasveja valikoitaessa tämän monimuotoisuuden huomioimisen lisäksi on se, että pölyttäjille pitäisi olla ravintoa ihan sieltä kevään ensivaiheista pitkälle syksyyn. Talven jäljiltä esimerkiksi kuningatar kimalaiset ja mehiläiset ovat hyvin harvojen kasvien tuottaman siitepölyn varassa. Ihan ensimmäisiä kukkioita muutama mainitakseni ovat erilaiset pajut, leskelehti, vuokot, voikukka. Ja näitä puutarhassa suosimalla varmistetaan se, että siellä heti varhaisessa alkukeväässäkin on pölyttäjille ruokaa. No sitten kun mennään kesäkuuhun, heinäkuuhun, yleensä niitä kasveja alkaa olla sitten laajempi valikoima tarjolla. Monet esimerkiksi hyötykasvit, kuten herukat, hedelmäpuut, vadelmat, ovat oikein hyviä pölyttäjäkasveja ja niistä ihminenkin sitten vielä hyötyy sadon muodossa. Loppukesän mentäessä valikoima alkaa taas hieman harventua, tosin monin kasvin kohdalla kukinta jatkuu tasaisena elokuun alusta jopa lokakuuhun asti. Nämä kasvit ovat taas hyvin tärkeitä siinä vaiheessa, kun vielä viimeiset mehut saa sieltä luonnosta imettyä ennen kuin hyönteisten pitää käydä talvehtimaan. Jos puutarhurilta itseltään löytyy pientä askartelumieltä, niin voi kokeilla myös väsätä hyönteishotellin. Niitä myydään myös kaupoissa nykyään. Se on ihan hyvä ratkaisu, jos haluaa varmistaa, että pienelläkin pihalla olisi tämmöinen tankkauspiste pölyttäjille, mutta kyllä ensisijaisesti tärkeämpää olisi katsoa, että pölyttäjät saavat tarpeensa tyydytettyä ihan luonnon kukilla. Huomioitava on esimerkiksi se, että jos tämmöisessä perhosbaarissa käyttää hunajaa, niin siinä saattaa olla haitallisia patogeeneja luontaisille pölyttäjille. Ja vieraillessaan perhosbaarissa ne vievät sitten nämä taudinaiheuttajat pesäänsä ja voivat aiheuttaa siinä pahaakin tuhoa. Joten kyllä luonnonkasvien suosiminen olisi ylivoimainen vaihtoehto. Haha, näin pitkälle päästiin Tammenkotivideossa ilman, että on parjattu vielä nurmikkoa. No, täältä tulee. Nurmikot ovat määrällisesti suurimpia biodiversiteetin pudottajia kotipihoilla. Vihreä autimaa on lajistoltaan hyvin yksipuolista, eikä tarjoa pölyttäjille eikä oikeastaan muillekaan juuri mitään ravintoa tai suojapaikkaa. Elinympäristönä se on siis lyhyesti sanottuna kelvotonta. Ihaltavan paljon nykyään näkee sitä, että nurmikosta jätetään osa alueesta ajamatta, ja tuo alue alkaakin pian jo rehevöityä ja kukkimaan. Esimerkiksi apilat ja voikukat viihtyvät oikein hyvin samoissa kasvuolosuhteissa, ja molemmat ovat oikein hyviä pölyttäjäkasveja. Mitä pienempi pinta-ala pihasta on yksipuolista nurmikkoa, sitä paremmat olosuhteet siellä on pölyttäjillä ja oikeastaan kaikilla muillakin elävällä. Harkitse siis osan nurmikosta jättämistä ajamatta tai perusta jopa luonnon niitty osalle nurmikkoalueesta. Voin luvata, että hoidollisesti nurmikko on melkeinpä niitä raskashoitoisimpia osia pihasta, joten hieman löysämällä otetta tuosta pakonomaisesta ylläpidosta tekee suuren palveluksen pölyttäjille ja monimuotoisuudelle. Laitan tässä videon lomassa ottamaani kuvamateriaalia tältä pihalta vähän pyörimään taustalle. Meidän pihalla on useampi luonnonniittyseoksesta kylvetty alue kohopenkkeihin. Ne voivat olla jonkun silmään vähän villin näköisiä, mutta itse tykkään ja tuntuu nuo pölyttäjätkin tykkäävän. Pölyttäjiä oli aika vähän tällä pihalla ensimmäisenä vuosina, kun täällä asuimme, mutta nyt ilokseni on saanut huomata, että kovasti ovat kannat tuntuneet nousevan. Kukissa on kova kuhina ja ei vain kimalaisten ja mehiläisten osalta, vaan erakkomehiläisiä, perhosia, kovakuoriaisia näkyy myös paljon enemmän. Pölyttäjäystävällisiä niittysiemen sekoituksia löytyy helposti netistä googlettamalla. Itse olen tilannut suurimman osan sekoituksistani Suomen niittysiemenestä. Siemeniä toki mikään ei estä keräämästä itsekin luonnosta ja levittämästä niitä haluamilleen paikoille. Olen harrastanut tätä myös jo monta vuotta ja tulokset on olleet oikein lupaavia. Tähän liittyen, kun tila omalta pihalta loppuu, niin kannattaa perehtyä semmoiseen aihepiiriin kuin sissiviljely. Olen tästä tehnyt
videonkin alkukesästä. Linkkaan sen tuohon ruudun yläreunaan. Sissiviljelyssä on tarkoitus levittää siemeniä paljaille maa-alueille, esimerkiksi tietöiden ja muiden jäljiltä, ja palauttaa näin aluetta pölyttäjiä ja monimuotoisuutta tukevaan suuntaan nopeammin. Yhtenä tärkeänä seikkana vielä mainitsisin, että kun näillä pölyttäjillä tosiaan on huolehdittava tästä koko elinkierrosta, niin huomioitavaa on se, että syksyllä kuningatarmehiläiset ja kimalaiset menevät tuonne karikkeen sekaan, kaivautuvat sinne talvehtimaan. Ja keväällä, jos kovin innokkaasti on sitten haravoimassa ja roskia pois viemässä, niin todennäköisesti tuhoaa näiden talviasumukset ja heikentävät huomattavasti sitten näiden kuningatarmehiläisten ja kimalaisten selviytymismahdollisuuksia. Kylläkin nyt taisin sanoa vähän väärin. Mehiläiset ovat siis käytännössä pelkästään tarhattuja hyötyeläimiä, jotka talvehtivat niissä omissa mehiläistarhoissaan, mutta juuri kuningatar-kimalaiset, ehkä kuningatar-ampiaiset, erakkomehiläiset talvehtivat sitten siellä karikkeessa. Erakkomehiläiset hyötyvät huomattavasti myös tämmöisistä ontoista korsista ja esimerkiksi hyönteishotelleihin poratuista reiistä. Ne ovat tällaisia muurarimehiläisiä, munivat siis toukkaansa sinne koloon, vetävät sen vahalla kiinni. No, haukka lensi tuosta ohi. Ihan tuosta parin metrin päästä. Niin, muuraavat sen umpeen ja siellä se toukka kehittyy. Myös näissä korsissa ne kehittyvät, eli jos kovin aggressiivisesti on siivoamassa kaikki ruoot ja muut karikkeet esimerkiksi kevätaikaan pois, niin voi tehdä näille luonnollisille pölyttäjille pahaa vahinkoa. Tätä koskien kannattaa katsoa tekemäni jakso Laiska puutarhuri, kevätsiivoukset, niin siinä käydään myös läpi tätä tematiikkaa. Jotkut ovat ehkä huolestuneita siitä, että nämä kimalaiset ja muut saattaisivat sitten pistää ja aiheuttaa vakavia allergisia reaktioita. Se on toki olemassa oleva huoli. Kimalaiset ja mehiläiset tyypillisesti ovat aika rauhallisia, ja ellei niitä nyt nyrkkiin ota kiinni, niin ei ne kyllä tyypillisesti ketään pistä tai kimppuun käy. Ampiaiset voivat olla varsinkin loppukesästä aggressiivisempia, mutta tyypillisesti nekin kyllä antavat ihmisten olla, jos niille osaa antaa sopivan tilan. Ampiaisetkin ovat siis puutarhassa tärkeitä hyöntyeläimiä. Niiden rooli pölyttäjänä on vähän pienempi kuin kimalaisilla ja mehiläisillä nyt esimerkiksi, mutta ne ovat tärkeä osa tuholaistorjuntaa. Ne ovat isommissa määrin petoja, syövät paljon erilaisia kasveilla viihtyviä tuholaisia. Eli jos siellä pihalla nyt ampiaisen pesä jossain suojaisessa nurkassa on, niin antaisi senkin olla. Ymmärrän kyllä, että moni ei semmoista omalle terassin kulmalleensa halua. Sanomattakin on tietenkin selvää, että hyönteismyrkkyjen käyttäminen pihalla on haitallista niin pörriäisille, tuholaisille kuin niiden tuholaisten petoeläimille. Myrkyt tappavat siis sumeilematta kaikki niin toivotut kuin ei-toivotutkin hyönteislajit, ja suosittelisin katsomaan kirvainvaasio-videon, joka löytyy kanavaltani Laiska puutarhuri soittolistalta. Siinä käydään läpi, minkämoinen suhtautuminen ja minkälaiset keinot auttavat ekologiseen ja luonnonmukaiseen tuholaistorjuntaan. Mainitsemisen arvoista taitaa vieläkin olla, että Termacell on pölyttäjillekin hyvin haitallista, eikä se kyllä oikein puutarhaan kuulu. Jos sellaista on pakko käyttää, niin rajaisi sen nyt ainakin sitten terassilleen hyvin pienelle alueelle, josta noita höyryjä ei sitten kauas kulkeudu. Meillä on täällä hyvin paljon hyttysiä kesällä, mutta itse nautin pölyttäjistä ja muistakin hyönteisistä niin paljon, että hyttyskarkottamisesta huolehdimme sitten muilla keinoilla. Itselläni on aikomus vielä tehdä tänä kesänä myöhemmin video luonnonniittyjen perustamisesta. Se on ollut kivaa hommaa, hyvin antoisaa, ja varsinkin tästä pölyttäjien ja muun biodiversiteetin runsastumisesta itselle riittää paljon iloa. Laita kanava seuraukseen, niin varmasti huomaat, kun tuo jakso luonnonniittyjen perustamisesta ilmestyy. Tällaista tänään Tammenkodissa. Heippa!